Morjesta. Tervetuloa Markuksen kokkailuhetkeen. Nyt tehdään semmoista erilaista, en ole tehnyt ikinä. Eli mulla on tuossa kuhanpaloja ilman nahkaa. Niin mä kokkelen savustoa erittäin miedolla lämmöllä. Ja laitetaan siihen vähän yrttivoeta päälle. Ja suola, yrttivoe ja 1,5 tuntia savua tosi miedolla. Katsotaan, yritetään suoha vaan se savumaku siihen. Ja katsotaan, tarviiko niitä käyttää sitten uunissa, että ne paistuu. Mutta mä uskon, että mulla on semmoinen säädin tuossa savustimessa, millä minä pystyn pitämään minimi niin kuin tehot tuossa sähkösavustimessa. Niin siihen kylkeen perunat ja dippi, barbecue dippi ja salaatti. Niin kokkaillaan tämmöistä erilaista tällä kertaa. Siinä mulla on tänä aamuna pyydettyjä kuhia. Minä olen palautellut ne. Sitten laitetaan valkosipuli, yrtti, tuore juusto, suolavoijankin laittaa nytte, pikkusen suolat tuohon päälle. Ja sitten levitellään tämä sopivasti nytten päälle. Noin. Sitten mulla on tässä tämmöstä leppäsavua murrosketta. Pikkusen laittu vettä, ettei rupea palaamaan. Pari palloa sokeria. Juntataan nuo tuonne pönttöön kaikkinensa. Ja annetaan semmonen 1,5 tuntinen olla tuossa tosi miedolla lämmöllä. Mulla on tämmönen siedin. Erittäin hieno. En oo ite rakentunut, enkä tiedä tuosta muuten mitään, mutta se toimii. Niin pistetään pienelle teholle tuohon. Ja käyn sillä välillä, että perunat kiehumaan tuossa. Ja sen dipin tekemässä. Ja salaatin valmiiksi. Niin lupasin nimittäin emänellä, että kun eilisiltana meni aika aikaisin nukkumaan, niin lupasin, että huomisen päivänä syvästi, jotta erilaista kalaruokkoa, mitä en ole ennen tehnyt, niin tämä on pikkusen erilainen. Niin katsotaan, nyt ei se ole epäonnistu. Tullaan muuten korvapuustiin. Nyt niin minäpä tuikkoon nuo tuonne pönttöön ja katsotaan miltä se näyttää, tarviko käyttää uunissa ja katsotaan lopputulos. Ja tosiaan tuo on tärkeä, että mahdollisimman pienellä lämmöllä se on hamuan sitä savua tuohon noille kaloille, ei polteta niitä, kun niissä ei ole mitään. Sen takia tuore just niin maun takia, plus että se vähän sitä kosteutta antaa tuohon, että ei mene ihan kuivaksi korpuksi. Joo, eli laitetaan tuosta säätimestä tehot ihan maksimille. Eli mitä se on? 1800 wattia vai mitä tuo on, kun tuo pönttö, en minä tiedä. Niin pannaan tähän sille niin kuin rupeaa savua tulemaan ja puotetaan puoleen sähkön tulo. Niin katsotaan sitten siitä 1,5 tuntia ja miltä ne näette. Joo, rupeaa pikkuhiljaa olemaan valaamista ja sopivasti vessaakin tullut, niin nyt tää menee ottaa tuohon autotallin sisällä, niin en mä vettä venneä sen turhaan, niin huomenna tuossa iskussa heti aamusta. Otetaan ihan vähän aikaa ja otetaan poikkea ja katsotaan. No niin, totuuden hetki. No reilu 20 minuuttia oli. Ei paha ollenkaan. Ai että. Huhhuh. Pikkusen kuivan näköinen on tuo. On tuo kuha tuosta, mutta ehkä tulee syötyä. Uskoisin, että tulee vielä syötyä. Että se kameralla jotenkin, eipä se oikeuksissa tuo. Näyttää sinapilta nimittäin tuo minuutus vielä. Paljon paremman näköinen tämä on niinku tästä livenä katsottuna. Tehdäänpä annos valmiiksi. Pistetään mahat pyöreiksi ja emäntä tyytyväiseksi.
No niin, nyt on erittäin herkullisen näköiset annokset valmiina. Tuossa minun annos, kun siinä on pikkusen enemmän. Kyllä siinä on kohta niin tuossa hyvää, niin nälkästä huostattu. Ai että. Joo, nyt äkkiä syömään on erittäin kova nälkä. Jees, palataanpa seuraavalla videolla ja katsellaan, kokkaillaanko vai kalastellaanko.